ollaan katsottu tekstin ja kuvien saavutettavuusvaatimukset, niin entäs videot? Koko ajan enemmän tallennetaan koulutustilaisuuksia ja ne voidaan katsoa jälkikäteen esimerkiksi YouTubesta tai nettisivuilta, niin mitä niissä pitää huomioida? Joo, eli jo suunnitteluvaiheessa on hyvä huomioida, että kun aloitat videon nauhoituksen, niin mene heti suoraan asiaan. Kerro heti aluksi, mitä asioita videolla tullaan käsittelemään ja kenelle se video on tarkoitettu. Pidä asia mahdollisimman tiiviinä ja käytä selkeää kieltä. Saavutettavuusvaatimukset täytyy huomioida, kun video tallennetaan julkisen organisaation nettisivuille tai esimerkiksi YouTube-kanavalle. Saavutettavuusvaatimukset edellyttävät, että videoon lisätään tekstitys. Okei. No, voitaisinko katsoa, miten esimerkiksi PowerPointissa voi tehdä videon? Joo, totta kai, katsotaan vaan. Ja voiko PowerPointiin tallentaa myös ääntä? Voi, ja puhujan kuvankin voi saada esityksen alareunaan, jos käytössä on web-kamera. Joo, eli valitse täältä ylärivistä tallenna, ja sen jälkeen tallenna nykyisestä diasta. Tarkista sitten vielä, että sulla on varmasti päällä web-kamera, ja varmasti on päällä myös mikrofoni. Tuolta voit tarkistaa vielä, että sulla on oikea mikrofoni liitettynä tähän esitykseen. Aloita sen jälkeen tallennus. Näin muutama sekunnin kuluttua tallennus alkaa. Nyt voit alkaa puhua. Dia vaihtuu nuolinäppäimistä tai täältä alareunasta nuolista. Kun olet valmis, pysäytä tallennus. Tuohan on helppokäyttöistä. Miten jaan videon, jonka olen juuri sitten tallentanut PowerPointilla? Joo, eli vie. Nimeä tiedosto oikein kuvaavasti. Hyvä tiedostonimi kertoo tarkasti, mistä video kertoo. Nimetään tämä video vaikka saavutettavuus. Video 3. Tiedostomuoto on automaattisesti MP4. Sen jälkeen vie video. Ja nyt voit viedä videon esimerkiksi Teams-työtilaan tai ladata sen YouTubeen.